Eli siis mä oon Jarkko ja mä selostin tätä lyhyttä elokuvaa. Ja tuossa näkyy nyt, tuossa äskeisessä klipissä, että me oltiin kuvattu pupusta, että se oli kuollut tai kadonnut, en tiedä oliko kuollut, mutta sitten me löydettiinkin sisältö kahvion pöydältä, niin uploadit pupulle. Eli te voitte mennä katsoa tuon 4, tai en muista kuinka pitkä video se oli, mutta jonkun pitkä video. Ja te voitte mennä katsomaan sen tuolta meidän kanavalta. Ja siellä mä kerron, että pupu oli löytynyt kahvion pöydältä. Ja se oli niin ritarillinen kohta, että heijaa. Onneksi nyt pupu löytyi sitten sieltä kahviosta, että kiitos. Että nyt kaikki saa tietää tässä, että ei ollut kadonnut eikä kuollut, ei tarvitse pelätä. Pupu on kiva pupu ja se elää vieläkin. Vaikka kaikki kyllä luuli ja kaikki tallilaiset eläimet, että se pupu kuoli, mutta tehtiin kyllä ja hautajaiset, mutta ei voi mitään.